ettinyt isoa toi 48 vuotta. Mä oon ettinyt isoja köyhä, en oo löytänyt yhtään, mutta mä oon täällä äijän mukana, koska mulla on luottamus. Minä sitä oikein nähnyt isoja lajia. Eihän tää Matti jaksaa nostaa näin isoja. Mä oon ehtinyt isoja köyhin, on löytänyt yhtä. Matti, onks ihan okei? Aina okei, joo. No menee tää isoja rajahti. Tällä kertaa mennään pataan se nilkki. Hei, älä. Varo, siinä on sähköaita. Oliks mulla ne kumihanskat? Selvästi. Voi kestää minkä tahansa sähköisku. Se on saanut pyrkille. Ukkonen kerran iski sitä. Siitä lähtien se on ollut. Se ei ollut ekaa kerta. Arvetenkin. Mä kuulen jotain rapinaa tuolla. Ai jostu saatana. Mitä täällä tapahtuu? Ovo, tuu saatane perään. Anna sitä lamppu. Siinä! Ehkä anna sen. Mikä toi jo? Mikä helvetti se on jo? Ei saa. Onks se iso jalka? Älä! Ei mennyt! Ei me karkuun nyt lähde! No mennään! No niin äijät. Äkkäät! Kattoko! Tuolla kukkulalla on jotain! Mitä? Tässä sartikaa se heil! Sartikaa ei päästy se karkuun! Bobo, mene lujempaa! Mä tiedän, että sä et on parhaassa kunnossa, mutta... Ei saakeli! Oi saatana! Onks sä kunnossa? Bobo, onks siellä kunnossa? Me kuolen tähän vielä! Bobo, sä et kuole, me pidetään huoli. Eihän tää Matti jaksaa nostaa nää isokki. Älä pudota sitä! En mä jaksa. Bobo, nouse! Pudota se uudestaan sun päälle. Onks se poissa? Joo. Meidän pitää lähteä kohtaa se iso. Suuri riesa toi läski. No kieltä mä, no sinun näin kyllä sanois, mutta... Mä oon suuri. No et, mutta läski. On niin paljon lihasta. Aa. Mutta äijä, pitäisköhän meidän lähteä uudestaan se iso jalan perään? Tää on tähän tosi antoisa. Mutta jo yö, meidän on pakko mennä leiriytymään. No joo. Leikeä. Muuten arvakkaas mitä. Mä otin iso jalan varalle jotain, mistä se ei todellakaan tykkää. Mistä? Ilotulitteita ampuva. Ujumaa! Pyssy. Vähän siisti. Ole hyvä. Äijät, meidän pitäis varmaan leiriytyä ainakin hetkeksi. Bobo, säkin oot vähän kärsinyt, sanoisko tollei niin? Oon elämäni kunnossa, mä näin iso jalan kolmatta kertaa. Joo, mutta kato, kun meidän pitäis varmaan niinku edes hetkeksi leiriytyä, kyllähän me tänään yönä vielä ihan kunnollinen etsintäportti osa. Leiriyttää tähän näin. Joo, tää murikka näyttää hyvältä. Mä kuulin jotain rapinaa. Kuuliks sääkin ton Matti? Mitä? Mikä toi? Ehkä sun kannattais ladata toi ase, minkä mä sulle annan. Se on varmaan tuo. Mitä se on? Mitä se? Ai! Oli! Sä oli Bobo! Bobo perhana! Bobo, onks nää kunnossa? Joo! No ei! Mitä? Me tultiin tosiaankin tämä... Tuo mikä... se on! Ai, onks se siellä jo? Minä aina siellä. Minä haluan kyllä nähdä tämän. Ai säätön! Matti, onks se ihan okei? Aina okei joo. Mä sammun tätä kameraa hetkeksi, tuo auttaa sun. Minä onkin kiitä hetkeksi! Ottakaa mut ylös. Bobo, onks ihan kunnossa? Ihan kunnossa mä oon, ota mut ylös. Jaha, me pojat löyttiin tällainen kämppä, niin jäskö meidän tutkia tää? Täällä voi olla ruokaakin vielä. Niin voi olla. Me päästiin sisälle. Tää on tämmönen metsästysmaja. Hetkinen! Mitä? Onks toi iso jalka? Onks toi iso jalka? Mitä helvettiä se tekee? Sitten mä saan vihdoin kostaa niille iso jaloille, jotka on käynyt mun käsin. Joo. Mä kuvaan tän. Kuole! Mat, mitä helvettiä?
Bobo! Pitäisikö me mennä auttaa? Ehkä autetaan sitä isoa jalkaa! Bobo, helvetti! Perkele! Ai! Ai! Nyt tuli loppu! Mitä? Eiku A, Bobo!